ei päästy pariutumaan, mutta en mä tiedä. On ollut ihan kiva. Ainakin. Niin on ollut. Eikö se Se ei merkkaa loppujen lopussa. Mm. No, olisi kiva nukkua. Mutta... No se olisi kyllä kiva. Mutta niinku, tämän päivän peli vähän niinku ajo sitä no asiaa. Joo. Ei tuntunut pahalta bussille. Oli niinku hyvä. Tiedätkö? Siinä oli hyvä olla. No joo. Saat hyvä bussailee. Kiitos samoin. Mut mua pelottaa nyt, koska mä oon silleen, mulla on ollut tosi niinku läheisesti tai silleen. Niin nyt sit jos mulla tulee, mun pitää kyllä sanoa, jos mulla tulee vielä enemmän sille, että mä en halua olla. Niin sä aiot jutella sen kaa tänään? Emilia, mitä? Jutteleks sä sen kaa tänään? Juttelen. Tän Peltoviaksen kaa tossa jutskailla justiinsa. Tässä nytten kohta. Hän jännittää. Se on superihana ihminen. Ja että sieltä sai kyllä aika semmonen, aika hullunainen tulee sitä. Varastaa mut tempulta niin sanotusti. Oh! Opi! Ah! Oh! Ussa! Ei mitään, tämä on Ussa Aaralainen! Hei! Moikka! Moi Salli! Hei! Miehet, suurin osa teistä edelleen yhdessä parinsa kanssa, kenet valitsi ensivaikutelman perusteella. Tänään valinta tehdään uudestaan. Mut ennen sitä parinsa saa valita, tänään villaan saapunut Salli. Mies, jonka mä valitsen parikseni, on